Tänään keskustellaan muun muassa yritysten kasvumahdollisuuksista ja verotuksesta. Haastattelussa on suomalainen poliitikko ja entinen pääministeri Matti Vanhanen. Hän syntyi Jyväskylässä vuonna 1955. Vanhanen on Suomen kolmanneksi pitkäaikaisin pääministeri ja pisimpään pääministerinä toiminut keskustalainen. Hän on koulutukseltaan valtiotieteiden maisteri. Hänen pitkää pääministerikauttaan varjostivat muun muassa vaalirahakohu sekä Vanhasen yksityiselämään liittyvät kohut. Kesäkuussa 2010 Vanhanen luopui vapaaehtoisesti pääministeriydestä ja keskustan puheenjohtajuudesta. Syyskuussa 2010 hän siirtyi Perheyritysten liiton toimitusjohtajaksi, jolloin hän luopui myös kansanedustajuudestaan. Hei Harri, mitäs kuuluu? No moi, kiitos, ihan hyvää. Entä itsellesi? No ihan hyvää, kiitos. Sulla on tuolla jotain kirkasta tuolla kupissa. Mitäs se on? Kuule, se on ihan teetä tällä kertaa. Teevalikoimat on aika mittavat ja sieltä saa valita oman makunsa mukaan. Täällä kysy, mitä teetä tää on, kun mä vaan otin jonkun sieltä pussiin. Se on varmaan keisarin morsian, mä luulen. Mä luulen kanssa. Joo. Hyvä se joka tapauksessa. Joo, tuoksuu hyvältä kyllä. Kiva. Hei, tänään haastattelussa listoi Matti Vanhanen, joka on ton Perheyritysten liiton toimitusjohtaja, eikö vaan? Kyllä. Ja puhutaan yritysten verotuksista ja kasvumahdollisuuksista ja myöskin sitten metsän käytöstä, eikö vaan? Energiapolitiikasta puhutaan ainakin. Kyllä, kyllä. Mitäs mieltä sä oot tästä yritysten verotuksesta täällä Suomessa? Suomessa yrityksiä verotetaan aivan liian rankalla kädellä. Suomi on erittäin yrittäjäepäystävällinen. Uskallan sanoa näin suoraan itsekin yrittäjänä pitkään olleena. Kyllä. Et se on suuri epäkohta. Pienyrittäjät ja yleensäkin yrittäjyys on sellainen, joka työllistää Suomessa ja sitä pitäisi enemmän tukea. Ja sen takia just kun verotus, tämä rakenne on huono, niin hyviä yrityksiä myydään ulkomaille, eikö niin? Isompia yrityksiä myydään ulkomaille, ne on sitten kannattavia ja sitten sinne tehdään ehkäpä vielä saneeraus ja kaikenlaisia järjestelyitä tehdään. Kyllä. Mutta se pienyrityssektori on nimenomaan se sektori, joka Suomessa työllistää ja siihen pitäisi panostaa entistä enemmän niin verotuksellisesti kuin muillakin konsteilla. Kyllä. Mitäs olet metsänkäytöstä mieltä? Pitäisikö metsänkäyttöä lisätä? Tarkoitat energiapolitiikassa. Kyllä. Ilman muuta pitäisi lisätä, koska Suomihan on metsien maa. Mm. Meillä on paljon metsiä, joita ei hoideta. Ja kun meillä on valtava energiatarve, niin miksi me käyttäisi kotimaista polttoainetta, jolloin raha kiertää kotimaassa ja se jää myös kotimaahan, niin siellä on suuri työllistävä vaikutus ilman muuta. Aivan. Mites teillä, onko teillä siellä oma kotitalossa takka tai puuhella? Kyllä, ja puulla lämmitetään taloa ihan läpi talven, että lattialämmitystä käytetään hyvin harvoin, että aika lailla puulla pärjätään. Eikö se säästä aika paljon sähkölaskussa? Kyllä, ihan valtavasti. Tässä näet juuri, että kyllä, se kannattaa. Kannattaa polttaa puuta. Kyllä. Mihin päin Helsinkiä tällä kertaa nyt lähdetään? No nyt kun Matti Vanhasta mennään haastattelemaan, niin sinne Perheyritysten liiton omiin tiloihin, eli sinne toimistolle Museokadulle. Se Museokatu, oliko se Kansallismuseon ja eduskunnan välissä siinä kyllä, jossain? Kyllä, juuri siellä. Ihan oikein. Seuraavaksi pitää lähteä kameramiehiä hakemaan. He on varmaan tuolla taukotuvalla ja ehkäpä juovat teitä tai kahvia. Kyllä. Mä sanon heille, että otetaan kamerat mukaan ja lähdetään Matti Vanhasta haastattelemaan. Juurikin näin. Nähdään. Nähdään, hei, joo. Hei hei. Hei. Perheyritysten liitto aloitti toimintansa toukokuussa 1997 Family Business Network Finland -nimisenä verkostona. Perustaja oli edesmennyt Peter Fazer, joka onnistui kokoamaan eri suunnilla aktivoituneet vahvat omistajasuvut, perheet, yrittäjäomistajat ja vaikuttajat yhteisen sateenvarjon alle. Yhdistyksestä tuli valtakunnallinen perheyritysten yhteistyö-, valmennus- ja edunvalvontajärjestö vuonna 1999 ja nimi suomennettiin Perheyritysten liitoksi. Perheyritysten liitto ry:n missioksi kirkastui vastuullisen, kasvollisen omistajuuden edistäminen. Sen asema järjestökentällä
on vuosien varrella vahvistunut ja täsmentynyt. Se on vaikuttamassa perheyritysten ja palkansaajien keskusjärjestöjen väliseen vuoropuheluun. No hei. No niin. Hei. No, terve. Tervetuloa vaan. Kiitoksia. Syksy käy. Näinhän se tekee. Istutaan. Joo. Minkälainen mies Matti Vanhanen on tänä päivänä? Jaa. Toivottavasti voisi sanoa, että levollinen. No, töitä tehdään ja yhä kiinnostunut hyvin monista eri asioista, mutta olen keskittynyt viimeiset 4 vuotta nyt perheyritysten asioiden edistämiseen. Sekä näiden yritysten ikään kuin sisällä erilaisessa valmennustoiminnassa sukupolvenvaihdosten edistämisessä, että sitten olen yrittänyt tehdä ymmärrettäväksi sen, että mistä tämä perheyritysten menestys lähtee ja mitä yhteiskunta voisi tehdä sen eteen, että nämä yritykset voisi kasvaa ja työllistää. Miltä Suomen talous näyttää? Onko valoa tunnelipäässä? Aina toivotaan, että pitäisi tuoda positiivisuutta ja sempata, mutta tällä hetkellä on hyvin vähän perusteita siihen, että voisi sanoa, että kyllä tämä tästä paremmaksi muuttuu. Tällä hetkellä valoa ei ole juurikaan, että maailman kehitys on epävarmaa. Me suomalaiset olemme erityisesti viennissä menettäneet maailmanmarkkinoilla asemaa selvästi, että meidän kilpailukyvyssä on heikkouksia, meidän tuotteet ei kaupaksi käy. Ja ennen kuin tässä tapahtuu käänne, että ennen kuin saadaan vientikasvuun, teollisuuden investoinnit nousuun, niin on vähän perusteita sanoa, että myöskään muu talous voisi edistyä. Ruotsilla mä näen paremmin. Ruotsi ei ottanut euroa käyttöön. Olisiko Suomen pitänyt seurata Ruotsin esimerkkiä? No, ne on erilaiset tapaukset. Ei Ruotsillakaan, kun seuraa sitä keskustelua, niin ei heilläkään hyvin mennyt. Heillä on nyt valtiontalous mennyt alijäämäiseksi jo kaksi vuotta ja siellä uusi hallitus nyt tekee leikkauspäätöksiä, veropäätöksiä ja kaikkea muuta. Mut tärkeä ero, jos verrataan Ruotsia ja Suomea, on tärkeitä eroja on myös se, että Ruotsissa tämmöinen perusvarallisuuden taso vuosisatojen ajalta, se on selvästi parempi ja heillä tietyllä tapaa on ollut pikkusen enemmän tässä mielessä voimavaroja. Ja toinen suuri ero Suomen ja Ruotsin välillä on se, että heillä väestörakenne on niin työnteon kannalta paljon edullisempi kuin meillä. Meillä tämä suurten ikäluokkien painoarvo on niin suuri, että heillä on tällaisia etuja. Samoin heillä on ollut työperäistä maahanmuuttoa huomattavasti enemmän ja he hyötyvät nyt siitä taloudellisesti. Ja välillä tämä euron kuuluminen on heidän puolellaan auttanut silloin, kun Ruotsin kruunu meni kovin heikoksi verrattuna euroon. Silloin he selvästi viennissä hyötyivät, mutta se etu on jo mennyt, että sitä etua heillä ei enää oikeastaan ole. Suomen on turha haaveilla, että markka takaisin, että se ei pelasta yhtään mitään. Voi pelastaako? Kukaan ei tiedä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Että meillä on ollut, jos katsoo tuolta 1800-luvun puolivälistä alkaen, niin Suomella on ehtinyt olla mitä erilaisimpia valuuttajärjestelmiä olemassa. Ja ehkä kultakanta oli pisin. Että mikään valuuttajärjestelmä ei ole lopullinen. Siihen en usko. Ja aika näyttää, mikä euron tulevaisuus on. Mutta ei kannata haaveilla ehkä sitäkään, että varsinkin kun meillä nykyään kaikki paitsi talletukset, niin myös kaikki velat on euroissa. Että jos yhtäkkiä syntyisi tilanne, jossa Suomi ei olisikaan eurossa, mutta meillä velat jäisi euromääräiseksi. Ja sitten meidän oma valuutta olisikin paljon heikompi. Niin meillä niin velkamäärä kasvaisi rajusti. tästähän 10 000 yrittäjät 20 vuotta sitten kokivat tämän karvaasti, että mitä tarkoitti valuuttavelka. Kyllä, sillä tuli paljon. Joo, että kyllä tämä aika näyttää, mikä euron tulevaisuus on. Että nyt kannattaa keskittyä siihen, mikä on meidän niin kuin omissa käsissä taloudessa. Ja onneksi voisi sanoa, että tätä valuuttalukotamat kaikki muut menestykseen eivät ole meidän omissa käsissä. Että se on tässä se valoa tunnelin päässä oleva asia, että se, että teemmekö me oman tuotantomme kilpailukykyiseksi, niin se on täysin meidän itsemme päätettävissä oleva asia. Sitten ei muut päätä. Mistä me tehtäisiin työpaikkoja? Koko ajan työttömyys lisääntyy, varsinkin pitkäaikaistyöttömyys. Yritykset siirtävät pääkonttoriaan Viroon. Meillä on verotus vähän erilainen, aika paljon erilainen. Mitä tälle asialle voitaisiin tehdä? Kyllä se päälähtökohta on kilpailukyky. Et jos
suomalaiset yritykset voi voittaa kilpailuja, kun maailmalta tulee tarjouspyyntöjä. Jos ne kilpailut voitetaan ja tehdään maailmalle, niin kyllä silloin työpaikatkin lisääntyy. Mutta jos emme ole kilpailukykyä, eli emme saa nykyehdoilla tuotteita ja palveluita myytyä, niin ei silloin tietysti uusia työpaikkojakaan voi syntyä. Et kyllä mä sanoisin, ensimmäinen asia on se, että asiat pitäisi tarkastella nyt sellaisten teollisuuden ja palvelujen näkökulmasta, jotka käy ulkomaan kauppaa. Ja ensin ne pitää saada kilpailukykyiseksi, ja kun siinä onnistutaan, niin mä oon ihan varma, että silloin syntyy muitakin työpaikkoja. Miten me saadaan kilpailukyky parantumaan? Se on iso kysymys. Joo, mä oon puhunut aika paljon tästä, että silloin kun oma valuutta oli, niin silloin aina se hoitui lopulta aina devalvaatiolla, joka ei ole... Pitäisikö me laskea palkkoja, palkkatasoa alemmas? Mä oon puhunut siitä, että pitäisi omaksua kyky tehdä hallittu sisäinen devalvaatio. Mutta sitä ei pidä tulkita vain niin kuin palkkakysymyksenä, koska ei silloinkaan, kun oikeaa devalvaatiota tehty, niin ei se ollut mikään palkkoihin pelkästään liittyvä, vaan se ylipäätään paransi meidän kilpailukykyä suhteessa vientiin, erityisesti sellaisilla aloilla, joissa meillä oli omat tuotantopanokset ja vastaavasti se kallisti tuontia. Mm. Ja siinä oli kaikki muutkin kuin palkkakysymykset näissä kustannuksissa. Sama tällä hetkellä. Kannattaa muistaa, että monissa teollisuuslaitoksissa, joissa vähän automaatiota on otettu käyttöön, niin palkkakustannukset tästä vientikuluista ei ne ole välttämättä enää kuin viidesosa. Mutta kuitenkin merkittävä osa, mutta siellä on myös muita tällaisia yhteiskunnallisia kustannuksia, jotka tulee sen yrityksen maksettavaksi. Ylipäätään se, mitä valtio- ja kuntasektorin ylläpito maksaa, että kaikki verotus viime kädessä kietoutuu myös tänne viennin kustannuksiksi. Eli kyllä se sisäinen devalvaatio, se koskee, mä antaisin sillä niin kuin kriteereiksi sen, että se tällä palkkapuolella se ennen muuta koskee tämmöistä kykyä paikalliseen sopimiseen. Eli jokaisella yrityksellä ne kilpailutilanteet ne on erilaisia ja pitäisi olla vaan mahdollisuus paikallisesti yrityksen johtaja, työntekijät päättää siitä, että otetaanko tämä kilpailu kotiin ja tehdään nämä työt. Tämä on vähän niin kuin AY-asia myös. Se on tässä suhteessa on AY-asia. Siihen liittyy yrityksissä, siihen liittyy aika paljon myös tämmöinen niin kuin työaikakysymykset. Puhutaan tämmöistä työaikatankista. Joustavuutta työaikakysymyksiä. Eli tämä ei ole ollenkaan pelkästään niin kuin palkkakysymys. Mutta sitten toinen puoli tätä sisäistä devalvaatiota on ilman muuta tämä, että kuinka tehokkaasti julkinen sektori toimii ja sitä kautta kuinka paljon verorasitetta sieltä tulee vientiyritysten kustannettavaksi. Eli kyllä tämä vaatii niin kuin myös tämän julkisen sektorin trimmaamisen siltä tavalla, että tehokkuutta, tuottavuutta parannetaan ja se kustannusrasinte meidän viennille sitä kautta pienenee. Tällä hetkellä tuloerot kasvavat huomattavan suurta vauhtia. On erittäin rikkaita, on köyhiä ihmisiä. Ja pienituloiset eivät enää tahdo tulla toimeen sillä pienellä palkalla. Ensin tuloerot on merkittävä tekijä, mutta mä en välttämättä yhdy tuohon, että ne on tällä hetkellä kasvamassa, koska yleensä tämmöisessä taantumassa ja talouden supistuessa niin tuloerot kaventuu johtuen siitä, että juuri tämän viennin kautta tulevia suuria tuloja, niitä jää nyt pois. Mutta se ei poista sitä, että työttömyyden kautta meille tulee paljon ihmisiä, joiden toimeentulo joutuu ihan minimitasolle. Ja sanoisin, että tähänkin se vastaus on vain tämä työperäisyyden lisääminen. Työtä lisäämällä, työntekoa lisäämällä voidaan vastata tähänkin. Siihen semmoista muuta oikotietä ei ole. Et vain sillä, että valtio ottaa velkaa lisää ja maksaa sillä enemmän sosiaalitukea, se ei ole kovin pitkälle kantava toimi. Kun ihmiset jäävät pitkäaikaistyöttömyksi, he tarvitsevat enemmän terveyspalveluita, sosiaalipalveluita ja se kehä on valmis silloin. Millä tapaa tämä kehä voitaisiin katkaista, tämä kielteinen kehä tässä? Kyllä kaikki palautuu tähän talouskasvuun ja työpaikkojen määrään, investointeihin. Ja mä sanoisin, että jos pitää vain yksi mittari laittaa, että mikä pitäisi saavuttaa ensimmäisenä, niin se on se, että meidän pitää saada vientiin liittyvä toiminta sellaisiksi, että siellä uskalletaan investoida aikaisempaa enemmän, että siellä voitetaan kilpailu ja saadaan työt tänne Suomeen. Ja jos tämä voi onnistua, niin silloin mä uskon, me ollaan pystytty tekemään sellaista, että myös tämä muu yhteiskunta voi hyvin. Että ei kyse tämän työllisyyden kautta tämä
hyvinvointi tulee. Että tämä koko meidän järjestelmä on rakennettu, tämän hyvinvointiyhteiskunnan rahoitusjärjestelmä on rakennettu niin voimakkaasti palkkatyön varaa ja sen maksetun palkkasumman varaa. Sen palkkasummasta peritään verot, sosiaalimaksut, eläkemaksut ja koko se järjestelmä pelaa siihen kytkeytyvän. Ja sen takia kyllä se täytyy saada tämä... Niin kuin, palkkatyötä pitää saada lisää. Pitäisikö Suomi saada uusi veturi? Nokia oli ja meni. Onko se ratkaisu, että me löydettäisiin joku sellainen? Hienoa olisi, jos sellainen löydettäisiin yhteistyö. Joo, no ensinnäkin valtiovalta sitä ei koskaan löydä. Se syntyy, jos on syntyäkseen, se syntyy yrityspohjalta todennäköisempää kuin uudenlainen Nokia, että meillä on vain yksi tämmöinen yksi voimakas yritys tai yksi voimakas klusteri, niin todennäköisempää on kuitenkin se, että se syntyy useammalla eri alueella. Ja siinä mä sanoisin, avainsanoja on kuitenkin se, että se pitää ikään kuin perustua tutkimukseen, tuotekehitykseen, täytyy olla ikään kuin alallaan kärkeä. Mä luulisin, että täältä meidän perinteisiltä vahvoilta alueilta, erityisesti metsäalalta, niin erilainen biotalous, biopohjaisen luonnon raaka-aineiden pidemmälle tapahtuva jalostus, energiapolitiikka, ne on yksi sektori, jossa on saavutettavissa jotain. Mutta sitten meillä on paljon konepajoja, muoviteollisuutta, muuta, jossa ydinkysymys on se, että kuinka hyvin onnistutaan investoinneilla lisäämään tämmöisen automaation, robotiikan, niin sanotun digitalisaation tuomia mahdollisuuksia hyväksyä, parantaa sitä kautta tehokkuutta ja kilpailukykyä ja myös samalla tuotteiden ja palveluiden laatua. Että kyllä se kuitenkin tällä laadulla kilpaillaan maailmalla yhä enemmän. Ihmiset yleensä haluaa ostaa parasta. Ja tämä nykyaikainen talous on mennyt siihen, että esimerkiksi vaikka kännyköiden kohdalla, me kaikki tiedetään, että vaikka niitä on varmaan maailmassa erilaisia yrityksiä, en tiedä, jos niitä kymmeniä vai satoja, niin vain muutama niistä pärjää lopulta. Ja ihmiset, jollain tapaa ne haluaa ostaa vain sitä parasta tai suosituinta. Ne, ja kenellä on varaa. Kenellä on varaa, joo, mutta et silloin se vaan tarkoittaa sitä, että yleensä, jos haluaa kansainvälisessä kaupassa olla mukana, niin täytyy olla jossakin asiassa niin kuin parhaimpiin kuuluva. Silloin voi pärjätä ja tämä edellyttää vahvaa taustakoulutusta ja sen koulutuksen kunnollista käyttämistä. Pitäisikö meidän enemmän painottaa kotimaisten polttoaineiden käyttöä, turvetta ja sitten miehet, työttömät, risusavottaa ne tekemään metsänparannustöitä? No tähän risusavottaa tuossa mielessä en ehkä ihan noin usko, palaan kohta siihen, mutta tähän muuhun kysymykset kyllä ehdottomasti. Ja se on tärkeä paitsi työllisyyden kannalta, niin nykyään myös tämän vaihtotaseen kannalta. Et meillä on semmoisena vähän niin kuin piilevänä vajeena, joka ei nyt vielä niin pahasti näy, on se, että meillä on myös vaihtotase pakkasella. Ja se pitäisi saada vähintäänkin tasapainoon, mielellään jopa jonkinlaiseen ylijäämään, koska vaihtotaseen ylijäämä mun ajattelutavassa saattaa olla, että se antaisi julkiselle sektorille pikkusen lisäaikaa omissa pyrinnöissä ja tasapainottaa julkinen talous. Ja energiapolitiikka on kyllä tärkein vaihtotaseeseen vaikuttava tekijä. Et jos meillä koko vaihtotaseen vaje on jossakin suuruusluokkaa 4 miljardin tasolla vuositasolla, millä koko kansantalous velkaantuu, niin pelkästään energiassa se on yli 8 miljardia. Valtava summa. Eli jos pyrittäisiin puolet siitä energian tuonnista korjaamaan kotimaisella, niin me saataisiin vaihtotase tasapainoa. Eli kyllä se on sektori, jossa vaihtotasetta olisi ylivoimaisesti kaikkein helpointa parantaa. Miksi ei näin tehdä? No kyllä kotimaisen energian käyttö on kyllä lisääntynyt. Se on nyt lisääntymässä. Tässä mä oon huono tästä puhumaan, koska mun hallitus teki aika järkevät puuta ja turvetta koskevat veropäätökset, jotka lisäs selvästikin kotimaisen energian käyttöä. Mutta sitten heti kun mun hallitus päättyi, niin uusi Kataisen hallitus, voi sanoa, korjasi väärällä tavalla sitä veroratkaisua ja kivihiilen käyttöä. Muistakin syystä johtuen, mutta kivihiilen käyttö uudelleen kasvaa. Nyt sitä ollaan taas korjaamassa takaisinpäin. Oikeaan suuntaan ollaan. Nyt ollaan taas oikeaan suuntaan vaikka menossa. Vaikka kokoomus on vetovastuussa. Mutta he onneksi oppivat tästä, että he huomasivat sen, että
että se ei ollut ollenkaan, vaan se kakkoshallituksen päätös ei sittenkään ollut kauhean huono päätös. Joo, hyvä. Päätös, että se korjaus tapahtui. Mutta vielä, mitä tulee tähän niin kuin miesten risusavottaan laittamiseen, niin kyllä mä tässäkin sittenkin uskon siihen, että se metsänparannustyötkin, niin ne pitää tehdä tuottavimmalla, tehokkaimmilla tavalla. Että se meillä on aika vähän enää semmoisia ihmisiä, jotka aidosti risusavottaessa saa aikaiseksi jälkeä. Ja se pelkällä ihmistyöllä tekeminen, niin se ei ole kovin tuottavaa tehokasta. Että kyllä se nykyään on ensisijassa konevoimaa. Ja jos se tehdään tehokkaasti, niin sitten siinä koko muussa ketjussa syntyy kyllä sitten mielekkäitä pysyviä työpaikkoja. Paljon on kaupunkilaisia, jotka omistavat metsää, eivätkä edes välttämättä tiedä, missä heidän palstansa on. Joo. Tai ainakaan ne eivät kauhean hyvin ole kärryillä siitä, että mitä sille metsälle pitäisi tehdä. Niin. Ja myös ehkä vähän semmoinen oma kiinnostus sitä kohtaan. Kaikki ei ymmärrä sitä, että sitä metsää aidosti pitää hoitaa. Sitä pitää välillä hakata. Että se metsän kasvussa on tietty vaihe, jolloin se niin kuin kasvaa. Mutta jos ei välillä korjata pois, niin sitten se kasvu tukehtuu ja se rupeaa sitten tapahtumaan lahoamista, joka aiheuttaa hiilidioksidipäästöjä ja ei ole hyötyä, menee se hyötyä. Että kyllä se talousmetsä pitää hoitaa talousmetsänä. Ja se voidaan tehdä kuitenkin sellaisella tavalla, että siellä tämmöinen ympäristön myy virkistyskäyttökin on mahdollista. Että minusta ei pitäisi pelätä puiden kaatumista. Niin, ja se raha, mikä siinä pyörii, niin se pyörii täällä Suomen sisällä, eikä se siirry ulos. Kyllä, ja kaikki on hyötymässä. Ostetaan on, toinen toisiltamme. Moni kaihoisasti vanhempi ihminen muistelee ehkä 50-60 lukuja, milloin silloin Suomi oli nousussa ja sitä nousua pitkälti selitti se, että silloin meillä oli suuret ikäluokat, joita koko ajan tuli työvoimana lisää ja silloin metsäteollisuus oli vauhdissa, mutta silloin meidän metsien kasvu oli noin 50-60 miljoonaa kuutiota vuodessa. Nyt se on jo yli 100 miljoonaa kuutiota, eli nämä metsänparannustyöt on tuoneet erittäin paljon meille hyödyllistä tulosta, mutta me ei käytetä siitä, kun se ehkä noin 70 miljoonaa kuutiolle. Me voitaisiin reippaasti kasvattaa kasvavan metsän käyttöä. Osa siitä menee, niin sanottu hukkapuu menisi energiaksi, mutta pääosahan siitä pitäisi pystyä jalostamaan niin, että sen arvo nousisi 10-20 tai mielellään 100-kertaiseksi. Ennen tehtiin hätäaputöitä. Nykyään ei enää kai lainsäädäntö. Ei se. Vai onko se siitä, että se pitää kaikki kilpailuttaa ja tip-top, ja kaikki, se ei onnistu enää? Kaikki pitää kilpailuttaa ja sitten ehkä ne hätäaputyöt ei kuitenkaan sitten taas tämmöisen ihmisarvon kannaltakaan. Mahtaako se ne sittenkään oikein nykyaikaan niin, se voi istua? Olla. Että hyvä esimerkki on se, että 50-luvun alkupuolella meillä saattoi talvikausina olla metsätöissä 500 000 ihmistä. Valtava määrä. Ja puuta korjattiin puolet siitä, minkä nyt 6000 metsäkonetta korjaa. Ja me saavutamme paljon paremman elintason. Eli emme meidän hyvinvointia pysty ylläpitämään sillä, jos me niin kuin ihmisvoimalla teemme tämmöisiä ruumiillisia töitä. Että kyllä nykyajan työtapa. Pysyy diabetes kurissa. No se joo, kunta pysyy. Kyllä mä sanoisin, että sovellutus entistä hätäaputöistä, niin se pitäisi mieluummin löytää kyllä sitten sovellutuskohteet. On ne sitten vanhainkodeissa tai muussa, mutta tehtävissä, jossa aidosti sitä ihmistyötä tarvitaan. Ja antaa koneiden hoitaa siellä, missä koneet on parempia ja tehokkaampia. Kyllä. Riittääkö Suomessa tarpeeksi yrittäjiä tulevaisuudessa? Toivottavasti. Oletko itse miettinyt yrittäjyyttä yhtenä vaihtoehtona? Olen yrittäjä. Saako kysyä vielä, minkä alan yrittäjä olet ja miten sulla menee? Mulla menee ihan hyvin ja mun musiikkialan yrittäjä. Riittääkö Suomessa tulevaisuudessa yrittäjiä? Kyllä mä uskon niin. Oletteko itse miettinyt yrittäjyyttä jossain vaiheessa? No en enää, kun mä oon eläkkeellä kerran. Oletteko olleet yrittäjä? Ja jos niin... mutta oon ollut paljon yrittäjän kanssa tekemistä, kun mä oon ollut yhteyspäällikkönä vakuutusyhtiöllä yrityspuolella. Riittääkö Suomessa riittävästi yrittäjiä tulevaisuudessakin? Tällä hetkellä näyttää aika vaikealta. Oletko itse ajatellut yrittäjyyttä yhtenä vaihtoehtona? Mulla on kaupallinen peruskoulutus, mutta en mä koskaan miettinyt sitä. Kyllä mä oon ollut ihan palkkatyössä. Etkä tulevaisuudessakaan ryhdy yrittäjäksi ilmeisesti? Ei missään tapauksessa. Liian kova riski. Tällä jäljellä.
Minkä takia suomalaiset eivät halua ryhtyä yrittäjäksi? Palkkatyö on se ykkösasia ja yrittäjyys on sitten kaukana. Joo, se varmaan kokemuksetkin vaikuttaa siihen, että meillä on kuitenkin noin joka kymmenes työikäinen on yrittäjänä. Meillä on noin 300 000, itse asiassa enemmän kuin joka kymmenes on yrittäjänä, eli jokainen tuntee tuttava piiristä yrittäjiä. Suurin osa näistä yrittäjistä on ammattiharjoittajia, yksinyrittäjiä, ja heidän kokemuksensa ei välttämättä aina ole rohkaisevia, kun pitää joka kerta se myydä se oma työ ja saattaa olla, että monet vähän näiden kokemusten perusteella pikkusen pelkää sitä askelta. Meillä on sinällään yrittäjien kokonaislukumäärä on varmaankin riittävän suuri, tämä noin 300 000, mutta heidän joukostaan vain se noin joka kolmas, noin 100 000 on työnantajayrittäjiä, että he ottaa vielä sen riski, että he palkkaa jonkun toisen. Ja kyllähän se kynnys siinä, että kun yksinyrittäjä haluaa palkata ensimmäisen vieraan ihmisen töihin, niin liikevaihdon pitää melkein kolminkertaistua, jotta se onnistuu. Nämä kaikki verot ja työnantajamaksut muut, niin se on aikamoinen kynnys ja riski. Ja moni pelkää juuri tätä ensimmäistä askelta. Sitten kahdesta ihmisestä kolmanteen siirtyminen, se ei enää vaadi niin suurta kasvua, mutta se eka kynnys on todella korkea. Miksi sinä olet palkkatöissä? Miksi et ole yrittäjä? No se on ollut oma uravalinta. Oikeastaan silloin, kun mä olin koulussa opiskelemassa, niin silloin ei tuntiakaan käytetty yrittäjyyteen. Et se oli niin kuin ihan vierestä. Voidaan sanoa, että mun ikäluokka koulutettiin toisen palvelukseen. Suurin organisaatio, suurteollisuuteen, valtiolle ja kuntiin. Silloin varsinkin valtiokunnat tarvitsi virkamiehiä paljon. Et se oli se moodi silloin jotenkin tässä yhteiskunnassa. Ja tältä osin kyllä mä sanoisin, että 90-luvulta alkaen on niin kuin tahti muuttunut. Et nykyaikana yliopistojen kampuksilla on valtavan paljon opiskelijoita, jotka kokee, että he voisivat ryhtyä yrittäjäksi. Ja se on niin kuin terve piirre. Mitä tällä asialla pitäisi tehdä, kun moni yritys siirtyy ulkomaille, vaikka konkreettisesti he toimivat täällä niin kuin ennenkin? Joo. Mitä meidän pitää muuttaa? Joo, no ensinnäkin tässä se, millä yhteiskunta tähän voisi vaikuttaa, liittyy verotuksen rakenteisiin. Se on hieman monimutkainen asia, mutta voisi sanoa, että se 1,5 vuotta sitten hallituksen kehysriihessä tehty päätös, jossa yhteisöveroa alennettiin merkittävästi, mutta samaan aikaan kotimaisten omistajien osinkoverotusta kiristettiin voimakkaasti, niin se johti asetelmaan, jossa itse asiassa monen yrityksen kohdalla se yritys on ulkomaalaiselle ostajalle arvokkaampi kuin kotimaiselle ostajalle. Ja mä pelkään, että tämä johtaa siihen, että meiltä myydään yhä enemmän ja enemmän parhaita yrityksiä ulkomaille. Että on vaan tämä verotuksen rakenne ei suosi kotimaista omistajuutta. Tämä on yksi tekijä. Yritysten sukupolvenvaihdosvaiheessa ongelma on se, että perintö- ja lahjavero vähänkään merkittävämpiä yrityksiä, niin se rasittaa erittäin paljon juuri siinä sukupolvenvaihdostilanteessa, ja silloin tulee useasti vaihtoehdoksi, että yritys myydään. Jos yritys on vähänkään merkittävämpi, niin se ainoa todennäköiset ostajat ovat ulkomaalaisia. Eli tämä tytäryhtiötalous etenee aika voimakkaasti, on aika hätkähdyttävä luku, että aika tarkkaan 60% Suomessa toimivien yritysten osingoista maksetaan ulkomaille. Eli tämä ulkomaalaisomistus on jo erittäin vahva. Se on niin kuin valtaosassa jo meidän parhaita yrityksiä. Ja kyllä meidän pitäisi niin kuin yhteiskuntana toimia sellaisella tavalla, että voitaisiin pitää kotimaisesta kasvollisesta omistajuudesta kiinni. Että omistaminen on hyvä asia. Suomalaiset työntekijät tarvitsevat kotimaisia omistajia ja sitä pitäisi suosia eikä kadehtia. Onko harmaa talous ongelma? Suomessa on paljon harmaa taloutta. On. Me ei saada verotuloja niin paljon kuin meidän pitäisi saada, eikä me pystytä pyörittämään nykyistä hyvinvointiyhteiskuntaa, koska raha loppuu. On, kyllä se on ongelma. Ja se, mitä tällä pitäisi tehdä? No, rakennustyömaalla on nyt vähän tehtykin, mutta rakennustyömaalla on tehty erittäin paljon. Jotkut jo vähän pelkäävät, että rupeako se jo niin kuin, vähän niin kuin jarruttamaan sitä rakentamista. Mutta että siellä on tehty paljon hyviä esimerkkejä siitä, että millä tavalla valvontaa lisäämällä voitaisiin lisätä. Sitten on muita aloja, joissa edelleen verojen maksujen kiertäminen tuntuu olevan liian helppoa. Aikanaan otettiin käyttöön tämä kotitalousvähennys.
Ja sen, se on vieläkin voimassa. Joo, se on voimassa. Ja sen oikeastaan päätöksen ehkä tärkein syy, miksi otettiin käyttöön, oli juuri se, että halutaan kotitalouksille luoda kannusti siihen, että se kannattaa teettää virallisesti se työ. Että, kyllä mä uskon, että se kotitalousvähennys loi uutta työtä ja uusia työpaikkoja, mutta erityisen suuri merkitys oli sillä se, että sen jälkeen pimeästi maksaminen ei kannattanut. Ja kyllä ne, tämän tyyppisiä toimia ne on, että siinä pitää kiinnittää huomiota ei vain tähän valvontaan ja kontrolliin, vaan myös siihen, että se työn tilaajalle on mielekästä tilata se työ virallisesti. Vuonna 2008 Suomessa niin kuin maailmakin alkoi syöksykierre taloudessa. Olit silloin pääministerinä ja jos olisit aikasauva ja voisit palata siihen aikaan, mitä tekisit toisin? Silloin pitäisi palata sitten 10 vuotta sitä vielä taaemmaksi ja mennä Wall Streetille Yhdysvalloihin ja estää se, mitä siellä pankeissa tapahtui. Että kyllä se oli tietysti näin jälkeenkinpäin ajatellen, niin kyllä se oli tietysti jotenkin karseaa, että Suomi, joka oli hoitanut omat pankkinsa hyvin meidän 90-luvun laman jälkeen ja ylipäätään talous oli hyvällä mallilla, hyvässä vedossa, niin sitten tulee tämmöinen yksittäiset konkurssit USA-pankkimaailmassa aiheutti valtavan epäluottamuksen. Koko rahamarkkinoille alkoi paljastumaan se, minkälaisia riskejä siellä oli otettu ja ikään kuin lamautti koko tilanteen. Et silloin 2008-2009 meillä oli tilanteita, että joissakin yksittäisissä konepajoissa tilauskanta tippui 80%. Et se oli yhtä raju kuin se 90-luvun alun lama, mutta tämän onneksi nämä niin kuin välittömät seuraukset oli lievempiä, koska meillä oli onneksi yritykset oli hyvässä kunnossa, ne pystyi pitämään työpaikoista kiinni paremmin. En mä kovin paljon eri tavalla tehdä. Silloinhan tehtiin veroelvytystä, hieman muutakin elvytystä. Se tehtiin niin sanotun kehyksen puitteissa, eli ei sen takia ei lisätty valtion menoja. Ja vuodet 2010 ja 2011, johon tämä elvytys osi, niin silloin Suomen talous kääntyi uudelleen kasvuun. Tuli 2-3% kaksi kasvuvuotta, mutta sitten jämähti uudelleen ja alkanut 3 vuoden alentuminen. Ja mistä se johtuu, niin mä sanoisin, että siinä tämä kilpailukyvyn heikkous oli se syy, että me ei saatu sitten enää otetta uudelleen niiden parin välivuoden jälkeen niin vientimarkkinoista. Ajatellaan nykyhallitusta. Tekeekö hallitus tällä hetkellä oikeaa talouspolitiikkaa? Plussia ja miinuksia. No, tämä on tietysti näin sivusta käsin, niin pitää varoa sanoja, mitä tässä sanoo, mutta sanoisin niin kuin yritysten kotimaisen omistamisen näkökulmalta, eli ne tekijät, jotka vaikuttaa ihmisten investointihalukkuuteen yritykseen, niin siinä on ollut heikko tulos. Se lopputulos on ollut heikko. En analysoi sen tarkemmin, minkä takia se johtuu, mutta yrittäjien tulevaisuuden usko tällä hetkellä ei ole riittävä. Samoin monet näistä säästötoimista, ikään kuin tähän tasapainottamiseen liittyvät toimet, niin kyllä olisi ollut toivottavaa, että niitä olisi tehty nyt jo vuotta kahta aikaisemmin, että nyt ne syvimmät leikkaustoimet osuu nyt sitten ensi vuoteen, joka saattaa olla taloudellisesti muutenkin erittäin vaikea. Pysyykö tämä hallituskasassa sinne saakka? Jos haluttaisiin ennenaikaiset vaalit, niin tietysti se päätös kannattaisi tehdä juuri nyt. Haluaako oppositio sitä loppujen lopuksi? Mä en tiedä, mä en ole tällä hetkellä oppositiossakaan. Niin. että puolensa ja puolensa. Toisaalta muutama kuukausi sillä saataisiin uudelle hallitukselle niin kuin aloittamisaikaa aikaisemmaksi. Mä uskon, että kuitenkin tahdin on pakko eri tavalla muuttua, mutta nämä on näitä demokratian kysymyksiä, joihin me täältä etujärjestöjen puolelta, niin nämä ei oikein meille kuulu. Miten eläkkeelle jääminen, yritysjohtajat jäävät 60-vuotiaana eläkkeelle, mutta työntekijöiden pitäisi olla sitten 6-5? Toivottavasti yritysjohtajatkin mahdollisimman paljon jäisivät vasta 65 tai 67 myöhemmässä vaiheessa, mutta heillä on valitettavan paljon näitä tämmöisiä vanhoja sopimuksia, jotka antaa oikeuden 60-vuotiaille. Heidän tulonsa usein perustuvat juuri näihin sopimuksiin ja saavat valtavia bonuksia. Samanaikaisesti yritys joutuu saneraamaan, laittamaan ihmisiä pois töistä. Se herättää katkeruutta. Onko tämä oikeudenmukaista? Se, mitä tällä pitäisi tehdä? Joo, se on aina suhteellinen kysymys, että
mä sanoisin, että suuren yrityksen johtaminenkaan ei ole helppo. Se on erittäin vaativaa. Pörssiyrityksessä keskimäärin 4 vuoden välein vaihtuu toimitusjohtaja, eli ne on erittäin tuulisia paikkoja. Ja kyllä se, mä sanoisin, niin kuin yrittämisessä, niin sama koskee palkkajohtajuutta, että hyvästä onnistumisesta pitäisi pystyä palkitsemaan. Ja se koskee myös tavallisia työntekijöitä, että pitäisi tässäkin mielessä olla enemmän paikallista sopimusta, enemmän semmoista henkilökohtaista mahdollisuutta niin kuin henkilökohtaiseen palkitsemiseen. Se, että mikä on mistäkin työstä kohtuullista, niin se on aina veteen piirretty viiva. Että jos joku onnistuu omalla taitavuudellaan tekemään 100 miljoonaa euroa kaupat, niin ei sitä kovinkaan iso provisio tarvitse olla, niin siitä tulee valtavan suuri summa. Kyllä. Sen Matti Meikäläisen näkökulmasta. Kyllä. Mutta jos ei sitä kauppaa saada, niin huonosti meille kaikille kävisi. Kyllä. Olet ollut pääministerinä monessa eri tehtävässä. Nukutko yösi hyvin? Kyllä. Se on ehkä mun tämmöinen vähän perusominaisuus, että mä koitan olla stressaamatta asioilla. Silloin kun on päällä tai myöskään jälkikäteen, että ne asiat sitten taas, jotka ehkä vaikuttaa siihen, että ei nukuta, niin ei ne välttämättä liity näihin asioihin. Ne on muita asioita, mutta ei myöskään päättäjä, että ei saa olla liian välipitämättä. Se on huono asia sekin, jos pystyy täysin sulkemaan pois. Että kyllä varsinkin monet asiat on semmoisia, että ne on niin vaikeita, syvälle meneviä, vaikuttaa tavallisten ihmisten asioihin, että niistä, jotka päätöksiä tekee, niin kyllä voi sanoa, että niitä täytyykin omaa tuo kolkuttaa. Meillä aika alkaa loppumaan. Kiitoksia. Joo, kiitos. Kiitos. Mä olin entistä pääministeri Matti Vanhasta haastattelemassa ja aika paljon jännitti. Hänen asiantuntemuksensa on valtaisa. Sä katsoit sen ohjelman, niin miltä se näytti? No todella taas tärkeistä asioista puhuitte ja tämä yrittäjyys on tietysti semmoinen asia täällä Suomessa, että siihen tarvittaisiin monen moista kehittämismahdollisuutta vielä, että se oli mun mielestä todellakin kiinnostava aihe hänen kanssa ja verotus myöskin. Se oli mulle yllätys, että hän sanoi, että tehokkuus metsätaloudessa, että metsäkoneita pitää käyttää ja saada se hyvin tehokkaasti hoidettua. Itse ajattelen, että se metsä pitäisi hoitaa hyvin ympäristöystävällisesti, että suo, kuokka, Jussi, vaikka se onkin nyt moottorisaha. No, niin. Kuitenkin. Kuitenkin sillä pelillä meilläkin metsää hoidetaan, kyllä, kun tuolla maalla asutaan. Oletko sä tehnyt metsätöitä? Olen tehnyt metsätöitä ja käyttänyt moottorisahaa, että se on myös ihan naisten homma mun mielestä. Uskoako vai eikö usko? Kyllä. No uskotaan tällä kertaa. Hyvä. Hyvä. Nyt on joulun aika menossa, niin kuin sustakin näkyy hyvin näkyy, päälle. Näkyy. Pidätkö sä aina joulun aikana päässäsi? En mä aina. Nukkuessa mä otan pois ja joskus saunassakin otan pois tämän hattu. En aina. Mutta muuten pidät. Muuten pidän, no joo. Niin. Totta kai. Näin jouluaikaan niin on sitten ajankohtaista myös pelastusarmeijan joulupadat ja ensi viikon aiheena on sitten pelastusarmeijan toiminta ja myöskin tämä joulupatojen toiminta. Oot menossa haastattelemaan sinne pelastusarmeijan pääpaikalle henkilöä ja mitä sä ajattelit kysyä? No mä ajattelin kysyä tietysti pelastusarmeijan niistä arvomerkeistä, että ollaanko siellä sitten korporaaleita ja sotilaita ja ehkä kenraalikin löytyy. Kyllä. Ja tietysti sitten ihan jos vakavasti otetaan, niin heidän toiminnastaan, että mikä on pelastusarmeija, mikä on sen tarkoitus ja onko nuoria paljon mukana, että onko tulevaisuutta pelastusarmeijalla. Kyllä. Näitä aiheita ainakin. Kyllä. Sinne sitten Helsinkiin ensi viikolla. Kyllä. Ja tässä kaikki tällä kertaa. Muistakaa katsoa ohjelma Harri Lindell. Alfa TV.